Uusi Ford Grand C-Max on luotu sinua varten. Se tarjoaa monikäyttöisyyttä ja jopa 7 paikkaa. Helppokäyttöiset sivuliukuovet. Vähäpäästöiset EcoBoost-bensiinimoottorit. Ajomukavuutta ja innovatiivisia ominaisuuksia, kuten sähkötoimisen takaluukun. Täysin uusi Ford Grand C-Max. Edistyksellistä teknologiaa. Puhutaan hetki chipistä ja pitsistä. Siis yksinkertaisimmillaan tässä on tosi vähän muuttujia, eli sä vaan muutat sitä mailaa, niin käytännössä pallon paikka ja stanssi on sama, niin pallon lentokaari on eri. Toki katsotaan myös, että samalla mailalla voidaan tehdä niin kuin vähän lapaa manipuloimalla ja vähän liikkeitä muuttamalla, niin saadaan samalla mailalla erilaisia kaaria. Käytännössä niin kuin koko settiä voi käyttää lähipelissä tässä screenin ympäristössä, että mä haluaisin myös käydä läpi tämmöisellä hybridillä tai pienellä puumailalla chippaamisen greenin läheltä. Tulee sellaisia tilanteita, missä se vaan helpottaa hirveästi sitä hommaa. Silti mä omasta mielestäni tykkään niin, että mitä yksinkertaisempana tätä hommaa pitää, niin sen helpompi tätä on harjoitella ja sen helpompi sitä on toteuttaa siellä kentällä. Käytännössä tulee niin kuin mitään oikeaa eikä väärää ei sillä lailla ole, mutta sitten on niin paljon epäedullisuuksia, jotka poissulkee sen onnistumisen, että se ei ole niin kuin hyvästä. Eli panaan semmoisia vinkkejä nyt tuonne nauhalle, tämä varmasti tulee olemaan hyvin yksinkertaista. Mä oon hirveän vaikeasti osaa puhuakaan asioista, koska mä oon vaaleetukkainen oikeasti, niin käytännössä mä oon täysin sata varma, että näistä tulee semmosia apuja, mitä te voitte kaikki suoraan siirtää kentälle.